Tarmo Reunanen, viime kesästä totta kai täytyy kysyä ensimmäisenä sun draftista. Mitä oli päässä ensimmäisenä mielessä, kun tuli kutsu, tai siis sut draftattiin New York Rangersiin? No huippufiiliksistä siinä oli ja hienoa seuraa pääsi ja siinä oli pari seuraa, mitä mä jännitin ihan tosissani ja toi oli niistä toinen ja kyllä oli huippufiiliks, että hieno kunnioitus ja semmoinen yhden unelmien täyttymys. Sä twiittasitkin tuosta aiheesta, sä oot ihan älyttömästi retweettaja ja suosikkaan. Oliko se yllättävää, että kuinka paljon jengi oli sut, niin kuin periaatteessa tuki sua? No kyllä joo, että niin sitten alkoi satelle sieltä aika nopeasti. Kyllä kuvastaa sitäkin, että kuinka iso juttu se on tuo New Yorkissa tai joka puolella, mutta New York on niin iso paikka vedetty muihin, niin ei se silleen yllättänyt, mutta kyllä niitä ihan hirveästi tuli, mutta ei siinä, hieno homma. Miten sun kesä, sä oot nyt ton liigaporukan kanssa treenannut, niin millaista on ollut viime kesän treenit? No vähän erilainen kesä nyt on ollut, että tosiaan toi selkävamma oli tossa viime kaudella, niin tossa semmonen koko kesä mittainen kuntoutus oli vielä käynnissä, että aika varovasti sai mennä. Vähän eri reeni, mitä jätkät teki, että just tämmönen voimaharjoittelu just jaloilla ja näin, niin yksilöitiin mulle ihan täysin, että tein ihan eri juttuja kuin jätkät, mutta sitten just kaikki pelireenit ja juoksureenit ja tommoiset, niin sai olla joukkueen mukaan ja pääsit sitä kautta joukkueeseen hyvin sisään. Et ihan hyvin mieli ja fiilis on, että on hyvässä kunnossa ja pystyy haastamaan jätkiä tuon jäälle, mikä on se ykkösjuttu, että siellä jäällä ollaan hyviä. Että siellä ne kuitenkin mitataan, eikä siellä salilla. Sä teit pitsiturnauksessa sun ensimmäisen maalin virallisesti liigapaidassa, niin millainen kokemus toi oli? Hieno kokemus se oli, että siinä piku anto ylivoimaa semmoisen syötön, että siitä oli kyllä pakko tehdä, että olisi varmaan tullut sanomista, jos ei olisi verkko heilunut siinä kohtaa, mutta hieno fiilis, että mäkin kuitenkin olen kiekollinen pakki ja odotan itseltä niin kuin hyökkäys tuli olemaan semmoista, niin se onnistui, me ruokki kyllä lisää itseluottamusta ja ihan huippufiilis. Pakko kysyä näin kauden alussa vielä, että kliseinen kysymys, että mitä tuleva kausi, onko tavoitteita tai mitä muuta tällä hetkellä odotetaan? No joo, kyllä totta kai aina tavoitteet ei ole nyt mitään paperia kirjoitettu, mutta vähän semmoista ajatusta ollut ja ykkösjuttu, mitä mä niin kuin itse tavoittelen, on se, että pysyy terveenä ja harjoitella ja elää silleen, että antaa niin kuin itselle mahdollisuuden, ettei ainakaan harjoittelemaan rikota paikkoja. Sitten jos menee jossain pelitilanteessa, niin sille ei voi mitään. Mutta totta kai taistella tuosta pelipaikasta täällä miesten joukkueessa ja elää päivä kerralla ja katsoa miten menee. Ja sitten kun pääsee kokeilemaan, niin mahdollisuus pitää käyttää. Mä odotan vaan, että mä pysyn terveenä ja toivon, että pääsen pelaamaan paljon, niin se hitsit lähtee.